Rami Hietaniemen tapaan Petra Ollin päivä alkaa rajulla tavalla. Ylös! Tänne! Ylös! Mato reuna! Vittu! Tuli tälli sillä. Siinä tuli kova tälli, hei! Jäätä! Vähän tömähti, että tuntui vähän, että näkyi tähtiä, mutta ei se kyllä siinä onneksi tuli tauko. Siinä nopea, niin sai pään selväksi ja pääsi jatkamaan matsi. Ei mitään. Tuli tälli. Jäätä. Vanteesta ylös ja menossa. Puolen vuoden kisatauko ja tavaramerkiksi muodostunut avausottelun tahmeus näkyy. Kirgisian Aysulu Tynybekova johtaa 45 sekuntia ennen loppua. Tuli vähän tunne siinä, että nyt tai ei koskaan, että nyt oli käsi niin hyvin siellä alla kiinni, että puikkaus ja loppuun asti sinne Matorona-tilanne, niin 2 pistettä ja se riitti tällä kertaa. Toisella kierroksella kaatui Kanadan Michelle Fatsaari puhtaasti 6-0. Tärkeän olympiapaikan tiellä on vielä kaksinkertainen Euroopan mestari ja MM-pronssinainen Ruotsin Johanna Mattsson. Vielä Petra, mitä ikäinen tilanne tulee tässä, vaikka sä menit sitten sivukautta jalkaan, se vetää heti pitää niitä turparuuvia ja niitä, siinä pitäisi olla kova heti. Olkapäät helvetin tiukka, se pitää olla varma siellä. Pum, mutta pistä pois ja voitto koti. Hyvä alku! Mitä tehdä? Laikki loppuu! Ylös! Ylös! Se oli Petra Ollin täydellistä dominanssia äsken. Kerro vähän, miten sait pisteet tehtyä. Ensimmäinen tilanne esimerkiksi. No ensimmäistä tilanteesta tuo valmentaja ja lääkärit ja täältä katsomosta oli tullut ohjeita, että ruotsalainen iskee heti, joka on 10 sekunnin kohdalla. Niin se iski ja se tiedettiin ja siitä kuitattiin heti pisteet. Pakulen päin! 5! Jao! Jao! Matsit jatkuu, että lähdetään taistelemaan niistä mitaleista vielä, kun kerran siihen on mahdollisuus, että ei tyydytä tähän. Finaalipaikasta taistellaan Lontoon olympiakolmosen ja maailmanmestaruuden voittaneen Azerbaidžanin Julia Ratkevitsin kanssa. Kokenut aseri näyttää karkaavan ja johtaa alkuun 4-0. Sitten suomalainen herää taisteluun. Olli käyttää vastustajan huonon yrityksen hyväkseen ja nappaa 2 pistettä. Hän on puhki! Parikymmentä sekuntia ennen loppua tilanne on tasan, kun ajaudutaan maton reunalle, jossa Olli pyöräyttää 8-6 voittopisteen. Reisi nosto! Jee! Kerro vähän, mitä ajattelit lopussa 6-6 tilanteessa. No siinä tuli taas, että voi helvetti, kun on taas liikaa aikaa. Tuntuu, että semmoinen, jos johtaa tuollaisessa tiukassa matsissa, niin tuntuu, että se aika menee niin hitaasti. Ja sitten kun Aserim otti niitä jaloista niitä helppoja pisteitä, mutta onneksi sain puolustettua. Ja kyllä siinä kun rupesi 10 sekuntia olemaan jäljellä, niin vähän, että taitaa mennä MM-finaaliin. Finaalissa Petra Ollin upea päivä päättyi tappioon Japanin Kaori Itsoa vastaan.